Tässä osiossa käydään läpi teollisten hapatteiden käyttö ja puhutaan muutamista yleisimmistä mikrobeista, joita käytetään fermentointiin. No, yleistä näistä hapatteiden käytöstä. Eli nämä teollisesti käytettävät maitohappobakteerit, niin ne on puhdasviljelmiä. Niitä tuotetaan yleensä tuolla Keski-Euroopassa. Japani on myös yksi iso tuottajamaa. Ja näitä pystytään ostamaan erilaisia eri käyttöihin. Ja voidaan käyttää joko yhtä kantaa, eli meillä on vain yhtä tiettyä mikrobisukua, lajia, tai sitten voidaan käyttää seoksia. Näiden annostuksessa kannattaa olla tarkkana, eli niin kuin tuossa kuvassa näkyy, niin tuolla on tuommoinen fermentointipussukka. Tämä yksi pieni pussi on yleensä skaalattu 100 litralle tuotetta. Ja nyt jos on kysymys pientuotannosta, vaikka niin kuin meillä, että isoin tämmöinen erä, mitä me fermentoidaan, on 8 kiloa, niin sitä hapatetta tarvitaan tosi vähän. Hapatteet voi olla liuoksia tai jauheita, ja tosissaan, niin kuin tämä pussi näyttää, niin meillä se on yleensä jauhe. Ja nämä jauhepussit säilytetään pakastimessa, ja sieltä otetaan sitten se pussi, kun sitä tarvitaan. Punnitaan hyvin tarkkaan tuolla laboratoriovaalla, laitetaan vakuumipussiin, eli hapettoman tilaan, sitten se avattu pussi ja takaisin pakasteeseen. Tiedän, että liuoksia käytetään paljon vaikka meijereissä, että voi olla vaikka semmoinen liuospullo, joka sitten laitetaan johonkin tiettyyn maitoerään ja sitten sieltä syntyy juustoja tai raejuustoja tai mitä ikinä sitten on tarkoitus tehdäkään. Toimittajia on monia ja meille Redu elintarvikkeelle yleensä Innolakt toimittaa nämä hapatteet, mutta toki voidaan tilata myöskin maustepalvelusta ja erilaisista muista paikoista, jotka tarjoaa tämmöisiä elintarvikekäyttöön tarkoitettuja hapatteita. Näitä valmistajia on, niin kuin sanoin, niin näitä on monia, ja me yleensä käytetään Sakko Systemsin tekemiä näitä hapatteita. Myöskin Laktosan valmistaa näitä erilaisia hapatteita. Tietyt valmistajat on erikoistunut tiettyihin sukuihin ja bakteereihin, mutta se on hyvä, että sitten näiltä toimittajilta me voidaan pyytää jotain erityistä johonkin tiettyä tarkoitusta varten, ja he hankkii sitten sen valmistajan, ja on vähän niin kuin tukkuliike tai tämmöinen niin kuin myyjä siinä välissä. Että he tekevät sen työn, ettei tarvitse itse lähteä selvittämään, että mistä nyt jotain jännittävää bakteeria pystytään löytämään. Näiden mikrobien käyttö on hyvin yleistä elintarvikkeista, ja täällä Redullakin me käytetään näitä meidän opiskelijoiden kanssa lähes viikoittain. Näitä voidaan käyttää kestomakkaroihin, meetwurstien valmistamiseen, salamien valmistamiseen, erilaisiin maitotuotteisiin, jogurtteihin, rahkoihin, kermaviiliin, viiliin. Sitten nyt ollaan hankkeen myötä tehty erilaisia kasvistuotteita, eli fermentoitu kimchia hapankaalta, ihan kaikenlaisia noita vihanneksia, mitä löytyy. Bakteereja löytyy paitsi lihaan, maito ja kasviksen, niin myös kalaan. Ja sitten sieltä tulee myös tosi jännittäviä tuotteita, että kun lähdetään kalaa fermentoimaan. Tässä on esimerkkinä, miten se teollinen hapate ja hapateliuos, tämmöinen niin kuin starteriliuos, missä se mikrobikanta alkaa kasvamaan, niin valmistetaan. Ja tämä on tämmöinen peruskäyttöohje meillä tähän kauppanimeltä V3, mutta tässä on pääasiassa hapatteena Lactobacillus plantarumia. Eli me mitataan tätä hapatetta 0,1 grammaa, ja monesti meillä me käytetään tämmöistä LPRA-nimistä suojahapatetta, joka sisältää 2 erilaista bakteeria, Lactobacillus rhamnosusta ja sitten tiettyjä tämmöisiä säikeitä Lactobacillus plantarumista.
Ja tämä LPRA käytetään yhdessä tämän päähapatteen V3 kanssa sen takia, että tämä ehkäisee homeitten ja hiivojen syntymistä. Eli se meidän tuote se säilyy paremmin. Tätä LPRAta käytetään aika laajasti, esimerkiksi justiin vaikka jogurtteihin meillä käytetään sitä ja nyt myöskin näihin erilaisiin kasvifermentaatioihin. Tämä L-plantarum kauppanimeltä V3, niin tämä tarvii, niin kuin, että se starttaa käyntiin, niin suolaa, sokeria ja vettä. Ja tämä vesi on keitetty ja jäähytetty huoneen lämpöön sen takia, että sieltä poistuu kloori. Eli riippuu vähän, että missä päin Suomea ja maailmaa on, niin vedessä voi olla erilaisia epäpuhtaustekijöitä tai sellaisia asioita, vaikka magnesiumia tai jotain muita kivennäisaineita, jotka häiritsee sitä fermentointia. Niin tämän takia se yleensä aina keitetään ja jäähytetään sitten huoneen lämpöön. Sinne lisätään sokeria, eli tämä maltodekstriini tai glukoosi, nämä on sellaisia sokereita, joita tämä maitohappokäyminen pystyy hyödyntämään. Eli nämä soveltuu fermentointiin. Ja muistakaa, kaikki sokerit eivät sovellu fermentointiin. Sen lisäksi me käytetään yleensä aina merisuolaa, ei ruokasuolaa sen takia, kun siinä on jodia mukana, vaan merisuolaa, että sinne saadaan se tietty suolapitoisuus ja nämä bakteerit alkaa kasvamaan ja viihtyy siellä. Ja tämä hapatteen käyttöohje on ihan täysin sieltä valmistajalta, Sakko Systemsiltä, ja ne lähettää sen käyttöohjeen aina jokaisen semmoisen pussukan mukana. Siinä kerrotaan, että miten se kannattaa käyttää ja mihin se soveltuu vähän, ja sieltä on tullut tällainen ohjeistus. Ja meidän kokemus on osoittanut, että tämmöinen 1-2 kilon satsi on sopiva noin 8 kilolle vihannesta. Eli tämä mahtuu tämä 8 kiloa semmoiseen viinin käymisastiaan ja sitten tämä 2 kiloa vettä, kun me laitetaan sinne, niin se sitten peittää tämän 8 kiloa. Ja vähän me toki murskataan, riippuu mikä tuote on tulossa, niin vähän sitä voidaan murskata sinne, että ne raaka-aineen rakenteet, solurakenteet rikkoutuu ja se pääsee paremmin töihin se bakteeri. Kun me ollaan tehty tämä hapateliuos, niin sen kannattaisi antaa vähän aikaa olla, 10-15 minuuttia, että ne bakteerit alkaisi aktivoitumaan ja sen jälkeen kaajetaan se sinne raaka-aineen joukkoon. Ja sitten me mitataan se pH joko heti, ja yleensä se pH on jo muuttunut. Eli puhtaan raaka-aineen pH on eri kuin sitten sen pH, kun sinne on lisätty näitä hapatteita. Ja seuraavana päivänä, jos me vaikka jätetään se huoneen lämpöön, me mitataan sitä pH:ta uudestaan, niin sen pitäisi olla tippunut vielä enemmän. Ja jos se on tippunut, se tarkoittaa sitä, että se meidän fermentointi on lähtenyt käyntiin ja me ollaan tehty kaikki oikein. Jos tätä hapateliuosta ei käytä kokonaan, tämän voi varastoida joko pakastaa tai laittaa kylmään, mutta mun kokemus on, että joka kerta kun lähtee tekemään tuotteita, varsinkin jos ne on tosi tarkkoja, niin kannattaa tehdä tämmöinen hapateliuos uudestaan ja käyttää se ainakin muutaman päivän sisällä, että ei varastoida sitä kylmään niin useita kuukausia. Tästä hapatteen määrästä vielä, siihen voisi riittää pienempikin, mutta me ollaan todettu, että opiskelijoiden on hyvä mitata tämmöinen 0,1 grammaa. No, miksi meidän ei kannattaisi yliannostella? No sen takia, että jos me yliannostellaan joku hapate, niin siitä ei tule mitään haittaa, mutta sitten tulee taloudellista tappiota, että se ei ole niinku järkevää, että me laitetaan ripotellaan jotain hapatetta liikaa siihen tuotteeseen, kun se ei parane sillä, että me kasvatetaan sitä määrää. No toiset raaka-aineet on niin tarkempia kuin toiset, eli jos esimerkiksi eläimen verta lähtee fermentoimaan, niin siinä veressä olevat
puskuritekijät, jotka luontaisesti on siellä, niin ne estää sitä pH:n laskua. Sen takia monesti laitetaan isompi määrä sitten näitä hapatteita. Eli se on yleensä aina tämä annostelu raaka-aine- ja tuotekohtaista ja riippuu siitä, mitä me halutaan. No sitten vähän tarkemmin tästä Lactobacillus plantarumista. Eli tämä on maitohappobakteeri, ja maitohappobakteereista käytetään nimitystä myöskin LAP. Ja tätä on luonnostaan monissa vihanneksissa, esimerkiksi just vaikka siinä kaalessa. Ja kun on tutkittu noita luontaisesti tapahtuvia spontaaneja fermentointeja, niin on huomattu, että siellä tämä plantarum on aika isossa roolissa, että se on aika semmoinen niin kuin yleinen, jota sieltä tulee. Tästä nimestä, siitä käytettiin ennen nimitystä Lactobacillus plantarum, mutta nykyään, kun tiede on kehittynyt ja näitä on lähdetty tarkemmin luokittelemaan, niin tästä käytetään nimitystä Lactiplantibacillus plantarum. Eli tässä korostuu se, että se on kasvisperäinen tämä mikrobikanta ja tämä toimii myöskin hyvin kasviksille. Tätä plantarumia on mukava käyttää. Tämä on helppokäyttöinen ja yksi yleisimmistä. Ja tämä on tosi tutkittu fermentointimikrobi, eli tieteestä löytyy paljon artikkeleita, joissa tätä plantarumia on käytetty. Tätä voidaan käyttää hyvin moniin erilaisiin tuotteisiin. Pääasiassa toki käytetään kasviksiin, mutta soveltuu myöskin muihin raaka-aineisiin. Tämä plantarumin etu on se, että se soveltuu hyvin erilaisiin olosuhteisiin. Eli pH on aika laaja ja se kestää hyvin matalaa, jopa 3,2 happamuutta. Suolaprosentti, missä tämä viihtyy, on yleensä tuo 2-3%, mutta toki kestää isompiakin. Lämpötilassa tämä kasvaa tuommoisessa mukavassa 30 asteen lämpötilassa, mutta ei haittaa. Tämä tulee kyllä toimeen ja pärjää tuossa huoneen lämmössä. Tai sitten voidaan vähän nostaa vaikka lämpökaapin lämpöä tuonne 40, niin kasvaa se kyllä sielläkin. No sitten tämmöisiä ei niin käytettäviä tai ei niin yleisiä mikrobeja. Eli Streptococcus thermophilus. Tämä on maitohappobakteeri myöskin, ja niin kuin nimestä voidaan päätellä, thermophilus, tämä viihtyy korkeimmissa lämpötiloissa. Eli semmoinen 40-45 astetta on hyvä kasvulämpötila tälle thermophilukselle. Tätä käytetään paljon jukurteissa ja erilaisissa hapanmaitotuotteissa, mutta tätä ei yleensä käytetä yksin, vaan tämä on aina jonkun muun kaverina siinä pussissa. Tämän etuja on se, että tämä käynnistää nopeasti sen fermentoinnin, eli se lähtee se pH nopeasti laskemaan. Ja sitten jos puhutaan maitotuotteista, niin tällä on vaikutusta siihen rakenteeseen, eli viskositeettiin. Toinen kiinnostava mikrobi on Lactobacillus casei. Edelleenkin maitohappobakteereista puhutaan, ja tätäkin käytetään yleisesti maitotuotteissa. Ja vaikka nimessä on casei ja tämä viittaa juustoihin, niin tätä ei niinkään juustoihin käytetä, vaan tämä on syntynyt juustolassa. Tämä on eristetty juustolassa. Niin sen takia tässä on tämä casei-sana tämän Lactobacilluksen jälkeen. Maitotuotteissa käytetään erilaisissa probiooteissa, sitten myöskin joissain juomissa tämä voi olla mukana, semmoisissa niin kuin terveysjuomissa. Tämä tuottaa maitohappoa ja viihtyy tämmöisessä keskilämpötilassa, eli jos toi plantarum viihtyy aika laajassa lämpötilassa ja tämä thermophilus kovin korkeassa lämpötilassa, niin tämä on sitten semmoinen keskikasti tämä casei, eli tämä on tuommoinen 30-37 asteessa. Ja tämä on hyvä tämmöinen taustatuki, eli tätäkin käytetään monissa hapateyhdistelmässä ja tämä tukee sitä mikrobitoimintaa. Tämän hyviä puolia on myöskin se, että tämä kestää hyvin vaihtelevia olosuhteita.